Romaniassa työksenne? N-avem. Ei meillä on työ, se on juuri se ongelma, koska mä annan itse esimerkkinä, että minä olen 70 vuotta ja jos mulla olisi työ, tietysti en tulisi tänne, vaan jos mulla olisi toimeentuloita. Se on kyllä tietysti tosi vaikea tulla tänne, olla polvilla ja sitten olla kaukana lapsista ja lastenlasta. Milloin tulitte tänne Helsinkiin? Aici, păi am vreo 4-5. Tulin ensimmäinen kerta 4-5 vuotta sitten ja minä olen ollut tosi rauhallinen kerjäläinen. En ole aiheuttanut mitä vaikeuksia vai ongelmat poliisille vai Suomen kansalaisille vai ei kenelle. Että jos ne on halunnut antaa minulle rahaa, on antanut, mutta en ole ollut aggressiivinen ja niin edelleen. Paljonko teidän pitäisi ansaita tänä kesänä täällä Helsingissä rahaa? Esimerkiksi minä olen esimerkiksi nyt 2-3 kuukautta Helsingissä, yritän ansaita jonkinlainen rahaa, sitten mä menen takaisin Romaniassa, taas kaikki raha menee perheen käytännöt siellä Romaniassa, koska mulla on esimerkiksi 10 lastenlasta ja heillä on 10 euroa lastenlissa. Ajattelen, että onko mahdollista elata 1 kuukautta 10 eurolla. Ja tietysti mulla on tosi vaikea olla täällä ja työskentellä kerjäläinen, kun ei ole helppo kerätä kerjää, että pitää istua polvella ja se on tietysti tosi stressantua, että voi olla, että päivän aikana ei tule mitään rahaa. No kuinka paljon sitä rahaa kesän aikana sitten tulee? Vaikea sanoa, mutta on noin 10-15 euroa päivässä. Ja tietysti näistä rahaa myös meillä on kulutetaan kahvi, ruoka ja niin edelleen. Todella kiitollinen ja onnellinen, että mä saan nämä rahaa, koska Romaniassa meillä on parempi arvoja, koska Romaniassa mulla ei ole mitään. Suomessa puhutaan siitä, että kerjääminen pitäisi kieltää lailla. Jos se kiellettäisiin, mihin te menisitte? Mitä te tekisitte, jos poliisi ei antaisi teidän enää kerjätä? Minun mielestä olisi tosi paha, koska sitten kaikki meillä, kenellä ei ole mitään rahaa ja ei ole rahaa ostaa lapsille ruokaa ja tukea heidän koulutus ja niin edelleen, pitää tehdä jotain muuta. En tiedä, niin voi olla, että ihmisiä tulee olemaan aggressiivimpia ja esimerkiksi varastaa, vai pitää tehdä ihan mitä vaan saada perheelle toimeentuloa. Kauanko olette olleet nyt Helsingissä? Nyt ați fost în Finlanda? 4 ani. 4 vuotta. 4. Yhteen menonko? Koko ajanko? Tot timpul sau v-ați mai dus, ați mai venit? Am fost în vara asta o dată acasă. Mä olin tällä kesällä kerran Romaniassa. Mitä teette täällä? Ce faceți aici? Eu adun... Kerätään tuloja nyt kesän aikana ja joskus kerjään, että minä en olin lähtenyt Romaniasta, koska oli hyvä tilanne. Mulla on iso perhe, 13 perheenjäseneitä ja on semmoinen ongelmallinen perhe sillä tavalla, että ei meillä on toimeentulo ja rahaa. Meidän sydän on särkynyt ja särky, kun olemme kuulunut, että semmoinen keskustelu on käytössä, että kerjääminen vai pullojen kerääminen tulisi olemaan kielletty. Kun meillä on tämä tilanne, että muutenkin me nukutamme ihan missä vaan, metsässä, puistossa ja autojan ja tosi vaikea asumis- ja nukumisolot. No minkä verran hän ansaitsee täällä kesän aikana? Să zicem așa, mai mult între 10. Päivässä 10-13 euroa. Se on todella vaikeaa tästä 10-13 euro päivässä syödä, lähetään myös perheelle rahaa kotimaassa. Me olemme lähteneet Romaniasta täällä, koska meillä on hyvä tilanne siellä, että vaikka täällä me saamme 10 euro päivässä, kuitenkin on hyvä, että me saamme jonkunlainen raha, että Romaniassa ei me ansaimme niitäkin. Minä haluan kysyä, että minkälainen paha me teemme, kun esimerkiksi kun mulla on tämä työkalu ja kerätämme pulloja ja myös joskus roskaa ja niin edelleen, että minkälainen paha me teemme kaupungille. Mutta mitä teet, jos Suomessa todella kielletään tämä kerjääminen, niin mitä te teette? Minne te menette sitten sen jälkeen?
mitä se niin kredun Ja olisi tosi vaikea, me olemme sitten vähän kuin turvapaikkaa hakijoita, koska Akasa forban nuomisi kautta. minä en voi mennä kotimaassa perheen luona, jos mulla ei ole mitään rahaa tukea heidän eläminen. Rahaa,